Hei, tervetuloa kuuntelemaan suomen kielen oppituntia. Tänään on torstai 26. helmikuuta. Helsingissä on tänään noin 0 astetta ja pilvistä. Melko leuto helmikuun loppu. Tämän jakson lause on: Suomi voitti pronssia jääkiekossa talviolympialaisissa. Ja koko maa juhli joukkueen menestystä. Pelaajat taistelivat urheasti joka ottelussa, ja pronssiottelussa he pelasivat sydämellä, voittaen 6-1. Kuunnellaan uudestaan, hitaammin. Suomi voitti pronssia jääkiekossa talviolympialaisissa, ja koko maa juhli joukkueen menestystä. Pelaajat taistelivat urheasti joka ottelussa, ja pronssiottelussa he pelasivat sydämellä, voittaen 6-1. Selvä, mennään läpi. Suomi voitti pronssia jääkiekossa talviolympialaisissa. Suomi voitti pronssia. Finland won bronze. Voitti pronssia. Voittaa means to win. Pronssi is bronze. Pronssia is partitive. Jääkiekossa, in ice hockey. Jääkiekossa. Jääkiekko is ice hockey, literally ice puck. This uses the inessive case. Talviolympialaisissa, in the Winter Olympics. Talvi is winter. Olympialaiset are the Olympics. This uses the inessive plural case. Esimerkiksi: Suomi on hyvä jääkiekossa. Finland is good at ice hockey. Ja koko maa juhli joukkueen menestystä. Koko maa, the whole country. Koko maa. Koko means whole or entire. Maa is country or land. Juhli joukkueen menestystä. Celebrated the team's success. Juhlia joukkueen menestyttä. Juhlia means to celebrate. Joukkue is team. Joukkueen is genitive. Menestys is success. Menestystä is partitive. Pelaajat taistelivat urheasti joka ottelussa. Pelaajat, the players. Pelaajat. Pelaaja is player. Taistelivat urheasti. Fought bravely. Taistelivat urheasti. Taistella means to fight or to battle. Urheasti means bravely or valiantly. Joka ottelussa, in every match. Joka ottelussa. Ottelu is match or game. Ottelussa uses the inessive case. Ja pronssiottelussa he pelasivat sydämellä. Pronssiottelussa, in the bronze medal match. Pronssiottelussa. Pronssiottelu is the bronze medal match. He pelasivat sydämellä. They played with heart. Pelasivat sydämellä. Pelata means to play. Sydän is heart. Sydämellä uses the inessive case, meaning with heart. Voittaen 6-1. Voittaen, winning. Voittaen. This uses the active participle form. 6-1. 6-1. 6-1. 6 is 6.
6 uses the innessive case. 1 is 1. Yhteen means to one. This is how you express scores in Finnish. Hienoa. Kuunnellaan koko lause vielä kerran, normaalilla nopeudella. Suomi voitti pronssia jääkiekossa talviolympialaisissa. Ja koko maa juhli joukkueen menestystä. Pelaajat taistelivat urheasti joka ottelussa. Ja pronssiottelussa he pelasivat sydämellä, voittaen 6-1. Kiitos kun kuuntelit. Nähdään pian. Moi moi!